Morjesta vaan teille katsojille, että se on Mr. Morsomies täällä. Ja musiikkia kuunnellessa pikkusen täällä näin, että niistä videoista pikkusen sen verran, kun tulee, että vähän niinku tulee jotain tietokonepeleistä, sitten tulee niinku live-taustaa, vähän niinku kun minä olen siinä, ja sitten joitain muita juttuja. Ja sitten vielä punaa, mikä se olitkaan. Mikä se olitkaan? Petteri Punakuono, niin. Petteri Punakuonon kanssa olen täällä näin. Siinä mielessä. Mr. Niin, että sieltä muuten sillä niitä videosta tulee silleen ihan randomeja. Ainakin nyt kun mä niinku ostin tämmönen niinku Oblivion silleen ja näin. Kun ostin Oblivia niin se on niinku hyvä peli. Ko 15, katso sitä. 15. Mä oon 15, hei. Mä saan pelata tätä. Niin. Mä en sitä on ehkä jo katsottu. Mä oon pikkusen jo pelannut tätä peliä ja silleen pikkusen silleen sit kun mä katson tätä peliä ja sitten mulla on ihanin juttu oli mäppi. Kartta. Silleen. Elikkä kartta. Elikkä täällä on no ei! Nyt tulla tommonen, sellaista. Toisen tuommoinen tämmöinen pikku juttu teille, hieno juttu, että hyvää päivänjatkoa sinne teillekin, että oli kiva nähdä teitä edespäin ja ustukkatyöli mulla näin täällä esillä, ei enää sellaista veivilettiä enää, niin. Mitä voin vieläkin siis sanoa? Niin, taas mä ehkä hehkutan tätä uudestaan, että kiitoksia kaikille niistä ihanista lahjoista, jotka muistuu. Mitä lahjapyyntöjä ja niin edespäin. Tai oikeastaan se lahjameininki, joka oli silleen, kun mä lähetin yhden tyyppinen lahjan, olisiko ne suklaasydämiä, niin se niinku heti sen jälkeen tulee niinku muulle jotain random posteja, niinku tulee tyhjä CD, joka on aika hauska. Siinä tuli simpari musiikkia ja sitten tuli semmosia hauskia tavaroita. Ja ei voi nyt sanoakaan. Silleen, no kyllä te tiedätte kyllä. Kyllä te tiedätte, kun mä kerron niitä tuolla toisella puolella maapalloa silleen. Ei sitten muuta. Hyvää päivänjatkoa teille katsojille.